Kuvataiteilija J.P. Metsävainio on työskennellyt parikymmentä vuotta avaruuden kanssa ja tänä keväänä J.P. on noussut globaaliin valokeilaan. Astronomi-luontokuvaajaksi itseään tituleerava Metsävainio on julkaissut ainutlaatuisen valokuvan linnunradasta ja kuva on herättänyt tunteita eri puolilla maapalloa. Mikä on estetiikan, tieteen ja teknologian suhde J.P.n työssä ja miten yksi mies Pohjois-Suomesta voi näyttää meille universumin kauneuden? Tervetuloa Big Science-keskusteluun. Yllätti, että tämä tuli niin kuin tällainen populaari tietoisuuteen noin laajasti. On mulla muutama kuva mennyt aiemminkin niin sanotusti viraaliksi, mutta tämä on kestänyt kauan ja kuukauden verran tämä kontaktien määrä on ollut ihan uskomaton, tuhansia sähköposteja vuorokaudessa. Näitä se on niin kuin, se levinnyt niin globaalisti, ihan niin kuin siis Kiinaa ja Japania ja Intiaa ja tietenkin Yhdysvallat ja Etelä-Amerikka ja Etelä-Afrikasta on paljon yhteydenottoja. Miten sä kuvailisit esimerkiksi tätä projektia? Minkälainen suhde siinä on estetiikkaa, kuvataidetta, tiedettä ja sitten esimerkiksi teknologiaa? Tämä on kaikkia noita ja niiden täytyy olla tasapainossa keskenään. Että jos yksikin niistä ontuu, niin siitä ei tule hyvää jälkeä. Monesti nämä kuvat, mä tunnen paljon huippukuvaajia, niin mä oon varmaan niin kuin ainoa, jolla on taidetausta. Ne enemmänkin niin kuin insinööritaustaisia. Ne on hienoja kuvia ja ihan hyviä sommitelmia ja näin, mutta ehkä sitten kuvallinen kerronta noin yleisesti vähän on ontuvaa. En menisi nyt moittimaan, hienoja ne on, mutta ehkä puuttuu semmoinen, näkökulma on eri, siellä haetaankin eri asioita. Itsellä se on se niin kuin kuvallisen kerronnan tekeminen, että mä haluan nähdä ja sitten mä haluan myöskin näyttää, että tämä maailma on oikeasti aika ihmeellinen. Ja se on niin kuin se motivaatio tässä. Ja sitten se tieteen puoli, niin tässäkin kuvassa näkyy tuollaisia supernova-jäännöksiä, jotka on mun lempikohteita, joista ei ole yhtään kuvaa ollut aikaisemmin. Ja ne on löytynyt, kun mä oon tutkinut noita röntgenalueen niin kuin astronomisia julkaisuja ja tutkimuksia. Sieltä ne on sitten kaivettu esille, että siellä on, niin kuin, miksi lukee, että tässä on vahva röntgenlähde, joka viittaa, että siellä on tuollainen neutronitähti tai musta aukko, joka taas vihjaa siihen, että siinä on ollut supernova-räjähdys ja sillä voi olla visuaalinen counterpair, mikä tämä on, siis visuaalinen vastinpari olemassa, niin sitten mä oon kokeillut, onko sillä. Ja sitten kun on käyttänyt parisataa tuntia valotuksia, niin sieltä on ruvennutkin näkyyn sitten asioita. Mutta hidasta hommaahan tämä on kuin mikä, koska ehkä tämä, sanotaan, että Suomi ja mä oon vielä Pohjois-Suomessa, no se on ihan sama oikeastaan, missä päin Suomeen sitä on, tämä on niin pohjoisessa, että puoleen vuoteen ei voi kuvata ollenkaan, kun ei tule tarpeeksi pimeätä. Ja sitten talvet on, mitä on, ne on aika pilvisiä. Ja sitten kun yhdestä kohteesta saa yhdessä yössä ehkä 4-5 tuntia, niin kun se laskee liian alas. Toki mä sitten vaihdan kohdetta. Mutta voi vaan sitten kuvitella, kauan siinä menee aikaa kerätä joku parisataa tuntia valotuksia. Niin tämä on ainakin opettanut kärsivällisyyttä ja vähän niin kuin lehmän hermot, voisi sanoa. Ketkä IP tästä on ollut eniten innoissaan? Esteetikot, avaruuden tutkijat, tiedemiehet vai mitkä? Ketkä kaikki? Vai media? Tämä on tuntunut palautteesta päätellen ja myöskin siitä, että mikä media sitä on julkaissut, niin tämä on koskettanut vähän kaikkea. Eli siellä on ihan tavallisia ihmisiä, jotka ei tiedä asiasta yhtään mitään, ne on innostunut tästä. Ja sitten on ihan taidejulkaisuja. Ja sitten on ihan puhtaasti teknologiajulkaisuja ja tiedejulkaisuja, ja ne on kaikki niin kuin löytää siitä jotain omaa, mikä on aika kiva merkki näin kuvataiteilijana, että tämä koskettaa niin laajoja ihmismääriä. Mitä sä arvelet siinä, että se nimenomaan se, että tässä puhutaan nyt koskettavuudesta, avaruus, joka on hirveän iso, kylmä ja hahmoton, tuodaan tämmöisen niin kuin visuaalisen ja taiteellisen näkemyksen kautta nähtäville, se nimenomaan se koskettavuus. Kyllä se tuntuu olevan, että itsekin on ihan hämmästynyt, että siis siellä on palautetta, kun lukee, niitä on siis tullut tuhansia, niin hirveän paljon on semmoisia, että hän ei tiedä tästä asiasta mitään, eikä ymmärrä tuosta kuvastakaan yhtään mitään, mutta kun hän sitä luki tekstiä ja katsoi, niin tämä kosketti aivan valtavasti ja hän avarsi hänen maailmankuvaa, ja että se on noin, että tämmöistä on suoraan tässä hänen ympärillä, jota hän ei ole ennen nähnyt.
Ja en tiedä, vaikuttaako tämä koronaviruskin siihen, koska ihmiset on ympäri maapalloa joutunut olemaan eristyksissä ja viettämään pitkiä aikoja jossain homeisissa yksiöissä. Niin sitten kun ne saa vähän niin kuin, tämä kuva tavallaan niin kuin siirtää horisonttia vähän kauemmaksi, niin ehkä se osittain liittyy siihenkin. En ole ihan varma, mutta... Minkälaisia tulkintoja olet saanut suhteessa siihen, mitä itse ajattelet siitä? Onko tämä positiivinen horisontti, mikä tässä esittää? Kyllä se on hyvin positiivista ollut. Siellä on tullut sitten palautetta ihan tutkijoilta. Yksi jäi mieleen, se on tämmöinen eteläamerikkalainen astronomi, joka oli tutkinut niin kuin radiotaajuuksilla 20 vuotta yhtä ainoata supernovaa. Ja se sitten kirjoitti sähköpostin, että se osti tämän kuvan muuta. Ja sanoi, että tämä on eka kerta, kun hän näkee sen kohteen, mitä hän on ikänsä tutkinut, ja näkee sen vielä suhteessa muihin kohteisiin, niin se sanoi, että tämä oli hänelle tosi merkittävä, että hän on lähellä uran loppua, jäämässä eläkkeelle muutaman vuoden kuluttua. Niin ensimmäistä kertaa minä näin sen, mitä tutkin. Avaruus ja tähdet on, sanotaanko näin, että se elää semmoisessa kiinnostuksen kautta semmoisessa sykleissä mennään. Nyt jotenkin tuntuu, että 2020-luvun, kun tullaan 2020-luvulle, niin ollaan taas jonkunlaisen uuden buumin edessä. Näetkö sä JP-asian samoin tai mitä asiasta mietit? Näen ihan vahvasti samoin. Ja se varmaan liittyy niin kuin monella tasolla ihan poliittisesti. On kilpailua jo suurvaltojen välillä. Ja sitten kaikki nämä uudet yhtiöt, niin kuin Elon Muskin Mars-valloitussuunnitelmat ja muut, niin nämä kaikki liittyy niin kuin toisiinsa. Et kyllä se nyt on niin kuin aallonharjalla ja on syytä ollakin, koska toisin kuin ihmiset on niin vieraantunut yötaivaasta, kun suuri osa väestöstä asuu kaupungeissa, missä ei koskaan esimerkiksi näe linnunrataa, niin et me eletään tämän keskellä. Ja sitten kun itse käyn noissa konferensseissa luennoimassa, ja siellä on ihmisiä ympäri maapalloa, eli varmasti hyvinkin eri poliittisen ja uskonnollisen näkökulman edustajia, niin siellä ei ikinä synny mitään riitoja siitä, koska nähtävästi on niin, että me, jotka tehdään työtä niin kuin yötaivaan ja avaruuden kanssa, tajutaan, että kuinka hentonen, kalpea ja sininen pistettömä maapallo on täällä, ja ilmakehä on suurin piirtein yhtä paksu kuin foliokerros appelsiinin pinnalla, ja tämä on niin pieni ja hauras, niin ei kannattaisi hirveästi tätä venettä keikutella, kun me kaikki kuitenkin ollaan siinä samassa veneessä, niin ehkä tämmöinen ajattelu niin kuin on siellä pohjalla, ainakin vaikkakin tiedostamatta, niin siellä ei synny mitään riitoja tämmöisistä asioista, mistä yleensä ne syntyy. Mä en nyt kuollaksenikaan muista, mikä media se oli, kun ne haastatteli mua, ja itse toimittaja kysyy yllättäen, että mikä näistä sun kuvista nyt tekee sitten niin erikoisia. Että kun maailmassa on tällaisia miljardiluokan laitteita, millä kuvataan sekä avaruudessa että maan päällä, niin eikö ne kuvaa tällaisen niin kuin tosta vaan? Että sä oot 12 vuotta käyttänyt tähän, niin mikä tästä nyt tekee sitten niin erikoista? Tällainen kysymys, ja mä vastasin siihen parhaan kykyni mukaan ja sanoin, että kyllä, näin on. Maailmassa on sellaisia laitteita ja laitteistoja ja avaruudessakin ja joka paikassa, että niillä pystyisi tällaisen kuvaamaan noin teknisessä mielessä ihan paljon nopeammin. Miten sitten niin kuin tällainen yksi kaveri jostain syrjäisestä maasta maailman perukalla ja vielä syrjäisemmästä kaupungista yksin hyvinkin vaatimattomilla laitteilla niin kuvaa jotain sellaista, mitä ei kukaan muu ole aikaisemmin kuvannut. Et mikä se on selityksenä, koska näähän pystyisi tekemään tällaisen tuosta vaan. Niin sitten mä itse vastasin siihen, että nämä kalliit laitteet on instituutioiden hallitsemia, jotka jakaa kuvausaikaa. Ne on miljardi-investointeja, nämä laitteistot, joten käyttötunti saattaa maksaa miljoona taalaa tunti, kun ne käyttää niitä. Ja sen käyttöajan jakaa teknokraatit. Niitä tarvitaan, ne on tärkeitä, ne laitteet on tärkeitä, mutta semmoista ei tule koskaan tapahtumaan, että miljoona taalaa tunti maksava laitteisto annettaisiin edes vuorokaudeksi siihen käyttöön, että sillä paljastettaisiin kosmista kauneutta ja runoutta. Ei tule tapahtumaan. Siksi tämä kuva on ainutlaatuinen.
Joo, sitä tulee tosi paljon, noi astronomiset kamerat, niissä on aika paljon pikseleitä ja sitten ne on vielä, bittisyvyys on tosi suuri ja ne on mustavalkoisia. Eli jokainen osaväri kuvataan erikseen. Jos mä haluan värikuvan, mun pitää kuvata se 3 kertaa se kohde, joskus 4 kertaa, jos haluaa luminenssikanavaa käyttää. Sen takia nämä kuvat onkin hyvin tarkkoja verrattuna tuollaiseen, tämä on tästä tekniikkapuolta, jos ajatellaan normaalia värikameraa, niin siinäkään ne ei ole riittävän herkkiä tähän. Niilläkin voi kuvata, mutta kirkkaampia kohteita. Kun se värikuva muodostuu niin, että sielläkin on mustavalkoinen kenno värikamerassa, sen pinnassa on ihan Bayer-matriisi. Eli yhteen väripikseliin tarvitaan 4 pikseliä. Se on niin kuin punainen, vihreä, sininen. Johtuu tässä silmän näkemistavasta nämä, miksi siellä on 2 vihreitä. Tarkoittaa sitä, että jos joku kennon tarkkuus, kun sanotaan, että se on 12 megapikseliä, se on oikeasti 3. Ja vastaavasti tässä, niin jos voidaan sanotaan, että tämän kuvan leveys on niin kuin 100 000 pikseliä, mitä mä nyt kuvasin, niin sen pitäisi olla niin kuin 4 kertaa enemmän tämän kuvan koko, jotta se vastaisi normaalia värikuvaa. Eli tässä on paljon enemmän informaatiota. Tästä voisi ottaa vedoksen, jonka pituus on 45 metriä, ja se olisi vielä ihan veitsenterävä. Kuvastaa hyvin kuvan tarkkuutta. Että se, tämmöisetkin, tästä täytyy kuvatessa tietää esimerkiksi jonkun CCD- tai CMOS-kennon toiminta hirveän tarkkaan. Että siellä on kaikkia, kun signaalia on niin vähän, niin täytyy tietää kaikki tämmöinen. Mä en edes tiedä suomeksi niitä termejä, enkä ruotsiksikaan, residual bulk image, mikä tarkoittaa, että sinne jää elektronin varauksia kennon pohjalle, jotka sitten pitää poistaa jollain tavalla tai kompensoida kalibroimalla kuvaa. Ja kuitenkin nämä jokainen otos pitää kalibroida, eli siellä on kennon epätasaisuudesta johtuvia valmistusteknisiä virheitä, ja sitten siellä on tietenkin pölypalleroita ja jotain kolumnivirheitä kennon rakenteessa, niin ne kuvataan pois kalibroimalla, eli ihan matemaattisen tarkasti poistuu vinjetoinnit ja pölypallerot ja nämä tällaiset. Niin tässä voisi mennä vaikka kuinka syvälle se on täynnä. Siis tämä on ehkä yksi vaikeimpia, tämä on luontokuvausta, sitä ei nyt äkkiä tule moni ajatelleeksi, mutta mä sanon, kutsun itseäni astronomiseksi luontokuvaajaksi. Niin esimerkiksi pelkästään se, että kun taivaalle fokusoidaan, siellä ei ole mitään oikein mihin kamera tarkennetaan, niin siihen on omat systeemit, joilla saadaan sitten laskettua se fokuspiste. Ja sitten kun yöllä lämpötila yleensä laskee Suomessa paljonkin, niin se koko laitteisto supistuu ihan lämpölaajentumisen takia, se menee kasaan ja se pitää kompensoida. Muuten fokus menee ulos. Mulla laitteisto, jos lämpötila putoaa 1/4 asteen, niin se on ulos fokuksesta. Niin se täytyy, mulla on siihen rakennettu automaattinen systeemi, joka mittaa lämpötilaa ja sitten siirtää fokuspistettä parin mikronin askelilla. Ja kaikki tämä kasautuu, niin tämä tekee tästä yhden varmasti vaikeimmista luontokuvauksen muodosta. Ehkä joku syvän meren kuvaus sitten menee saman kategoriaan.